Morjesta ihmiset. Se olisi uutta retkivideo taas tässä ja iltakin alkaa tässä jo pikkuhiljaa hämärtää. Kello tulee 9. Tulin just tähän Nevalylylle. Tää on tämmönen pieni retkeilyalue. Tässä on tämmönen puolkota, sauna ja uimapaikka ja on tuossa huussikin. Ajattelin tässä, että pistän leiri pystyyn ja huomenna sitten vois ton retkeilyreitin tosta käydä läpi. Ei se ole kauhean pitkä, se on 1,5–2 kilsaa, mutta en ole koskaan käynyt sitä, niin kerta se on ensimmäinenkin. Mut joo, kriipparileiri pystyy seuraavaksi ja sitten jotain ruokaa vähän. Ei mitään. Tervetuloa mukaan retkelle. Se olisi tämmönen riipparileiri. Tässä mä oon istuskellut ja kiikutellut. Syötyy tuli. Oho, sori. Ehkä pikkusen toi makkara pistää närästämään tai jotain. Vielä jaksaa aurinko pikkusen paistella. Laitoin tällainen riipparin, että on hyvä näkymä ton järvelle. En tiedä, tarvii katsoa nyt, että tuossa joku paikallinen tuli varmaan saunomaan ja uimaan, että viittiinkö sitä enää tänään sitten mennä sinne. Kello tulee 10 hyvin äkkiä tossa. Ehkä mä pistän vaan tän riipparin aluspeitot ja makupussit paikalleen ja kääriydy sinne. Tai sitten toinen vaihtoehto, että mä vaan ihailen näitä maisemia tässä illan aikana. Mä oon tässä miettinyt, että onkohan sitä niinku tää nykyaika. Niinku ihmisen on tosi vaikea pysähtyä. Kaikki se kiire ja häly, mitä tuolla niinku elämässä on, työssä ja ihmisten perhe-elämässä ja joka paikassa, niin tuntuu, että niinku on kiire joka paikkaan. Itse ainakin olen huomannut, että semmoinen selkeä pysähtyminen, se on niinku tosi vaikeeta. Varsinkin alkuun, kun mä tätä retkeilyä enemmän rupesin harrastamaan, niin se on niinku pysähtyminen siihen hetkeen, niin se oli tosi vaikeeta. Tuntuu koko ajan, että oli kauhea kiire jonnekin. Mut nyt on jotenkin oppinut edes sen, että kun on aika pysähtyä, niin voi pysähtyä. Aika makeasti aurinko laskee tonne metsän taakse tällä hetkellä. En tiedä, tämmöisiä ajatuksia. Mitä mieltä sä oot? Onks niinku nykyihmisen, niin onko se pysähtyminen jotenkin vaikeeta? En mä tiedä. Pist kommenttia mulla tonne. Onks mä ihan niinku näitä ajatusta kanssa niinku sillä, että ei ihminen ole tommonen. Semmonen olo vaan tässä on itsellä, että jotenkin se kaikki kiire ja häly, niin se on semmonen niinku nykypäivän ongelma. Olisi kiva lukea teidän kommentteja ja käydä vähän keskustelua siitä, että mitä mieltä te olette tämmöisestä. Alkaa ilta jo pikkuhiljaa hiipii. Istuskelen tässä vielä hetken ja
ihailen näitä maisemia. Sitten voikin mennä varmaan nukkumaan. Ripparileiti on valmis. Aluspeitto ja makupussi on paikalla. En mä sit jaksanut sen saunaan mennä. Jos me jää toiseksi yöksi, niin huomenna ajattelin pistää sitten saunan lämpeämään. Jos huomenna nestiksi, kun heräilee ja aamupalat syöty, niin kävis katsomassa sen pienen polun tosta, mikä täällä on tehty. Ja oikeastaan vaan naatiskelis Suomen luonnosta. Mikäs se tänne on sitten illan päätteeksi mennä pötköttelemään. Tosiaan tässä on katto laitettu tällä pikkusen ylöspäin, niin saa vielä illan viime hetkinä katsella tota kaunista järvimaisemaa. Ja tietysti herätä sitten siihen samaa maisemaa, mikä illalla nukkumaan mennessä oli. Ei kai, mä toivottelen tässä kohtaa hyvää yötä ja mä istun hetkeksi tuohon tulille vielä ja aamulla jatketaan taas. Hyvää yötä. Huomenta. Tää kello mahtaa olla aika tyyli aamu. Olisikohan se joku 8? Vois hyvin olla. Kyllä nukuin hyvin. Niin kuin yleensäkin. Yleensä riipparissa tulee nukuttua aika hyvin. Ei kai. Ja aamupala teko. Jaha, hyttynäkin tuli. Joo. Ei muuta kuin huomenta ja nyt lähdetään tästä tekemään aamupalaa. Se olisi aamupalat syöty ja ajattelin lähteä tässä heti aamutuimaan katsomaan, millainen reitti tää on. Tarkistin tossa, se on se 1,5 kilometriä. Se kiertää tää Nevalylyjärven tässä ja katsotaan millaisia maisemia Nevalyly meillä tarjoilee tällä kertaa.
Vilpertin mökki. Tuossa onkin joku tekstikin Vilpertistä ilmeisesti. Olisiko se peikko tai joku tämmönen. Se on hauska, niin se on myös näkyy tuolla. Tai siis tonne on laitettu tommonen Vilperttiä esittävä nukke ilmeisesti tonne mökkiin. Aika kiva. Kiva tommonen. Varsinkin lapsille. Jos mä koittaisin kuvata, jos tekin näette ton Vilpertin, kun se on tuolla mökissä sisällä. Sen verran pimeätä näyttää olevan, että ei Vilpertistä ole oikeastaan muuta kuin toi käsi siellä. Katsotaan, näkyisikö tästä kulmasta vähän paremmin. Ei oikein. Taitaa tykätä pimeästä, koska ei näy kunnolla. Pannaan sovekkiin. Tässä oli varsinaiselta reitiltä tämmönen ihan, olisiko 150 metriä tämmönen pisto tähän. Tästä alkaa luonnonsuojelualue. Ja en tiedä onko vieläkin, mutta sitten kartoissa on tossa vähän matka päässä niin turvetuotantoa. Mutta en tiedä, että onko enää. Mutta tosiaan tässä on ihan tän Nevalylyn, se järvi on tossa pikkusen matkan päässä, niin sitten tässä on tämmönen luonnonsuojelualue. Aika matalalla näyttää olevan toi vesi tällä hetkellä. Mut hiljasta on kyllä, ei täällä ole tällä hetkellä, taitaa linnukki nukkuu vielä. Mä oon aika usein sanonut, että kyllä tämmöiset niinku suot ja tällaiset, niin ne on niinku itsellä aikalainen semmosia paikkoja, jos niinku viihtyy. Siinä on joku siinä suossa tekee sen. Se on jotenkin niin karu ja kuitenkin sitten taas kaunis. Aina reissuilla kun pysähtyy suon laitaan, niin siihen saattaa jäädä aika pitkäksi aikaa. Ihan vaan katselemaan ja ihastelemaan. Tämmönen pikku taukopaikka. Ei tässä kauaa viittinyt ollakaan. Alkoi sataa vettä. Meikäläisen majoite on toisella puolella, mutta mä luulen, että mä lähden tästä nyt pistä vähän vauhtia ja jatkan matkaa. Se on kierros kierretty ja sen verran sinne vettä sit tuli, että tavarat kastu vähän. Mut joo, eiköhän ne tästä kuivu tähän pienet tulet ja kuivattelee kamat samalla. Nyt se tietysti loppui toi vesisade sit kun mä pääsin sateen suojaan. Oli hieno kierros.
niin kuin sanoinkin, niin toi tommonen suomaisema. Ja sitten se oli tosiaan tehty ihan selkeästi myös lapsia ajatellen, että siellä oli semmoista tarinaa kulki useampi lappu, semmoinen iso kyltti siellä, missä oli tarinaa lapsille tästä Wilbertistä. Tosi kiva tämmönen, että noille lapsille tuommoista tai mielekkäämpää juttua myös tehdään. Se varmaan madaltaa myös sitä kynnystä lähtee retkeilemään, kun jotain tuommoista pikkusen spesiaalia. Joo, mä alan nyt kuivattelemaan tässä vähän tavaroita, niin mukavampi vähän olla, jos housut ja paita on kuivana. Jaha, se olisi lounas nautittu ja istuskelin tässä riipparissa ja tavarakki olisi suurin piirtein kuivana, että sain ne kuivattua tuossa samalla kun tein lounasta. Tässä mietin, että taidan ottaa vähän kenkiä pois jalasta ja ottaa pikku päikkärit. Ihan vaan semmoista rauhanvetoja niin sanotusti. Tuossa olisi rannassa kyllä tommonen routupaattikin, että en tiedä jos tossa jossain kohtaa, jos ei enää rupea satamaan, niin lähtis vaikka soutelee ton järvelle. Katteli tuossa karttaa vähän, niin yhten vaihtoehtona, en nyt sano, teen mitään siirtoja, mutta tuossa olisi semmoinen kuin Alkkian vuori. Että jos tästä johonkin nyt siirtyy, niin siihen voisi, se on muutama kilometri tästä. En edes tiennyt tämmöisen paikan olemassaolosta, mutta nyt mä otan ainakin tässä päikkärit ja sit mä mietin uudelleen. Mut voi olla, että jään tähän istuskelemaan ja olemaan. Mut joo, nyt mä otan päikkärit. Katsotaan mikä meininki on sitten, kun on pikkusen tossa huilailu. Lähteekö tästä johonkin vai jääkö tähän nevalylyyn sitten vaan? Eli nyt powernapit niin sanotusti. Jaha, päikkärit otettu ja päiväkahvit tässä. Kyllä aika lailla ollut rentouttavaa. Tää on ihan hyvä vaihtelu, ei tarvi liikkua mihinkään. On vaan. Ja senkin puolesta, että tässä alkaa loma olemaan aika lailla lopuillaan, niin saa vielä tämmösen pikku loppurentoutuksen. Mut joo, kyllä mä suosittelen kaikille tämmöstä. Ihan johonkin lähimetsää tai johonkin, niin yhdeksi yöksi tai 8 yöksi, millä ei sitten tykkää. Niin. Tai miksei päiväksikin. Mut menee maastoon naatiskelemaan vaan. Ilman mitään sen isompaa kävelyä tai mitään. Pikkusen menee vaan metsään ja pistää pienen leiri siihen pystyyn. Nauttii luonnon äänistä ja siitä hiljaisuudesta, mitä luonto voi tarjoilla. Kyllä mä varmaan tähän jään täksikin yöksi. Mikä tässä on nautiskellessa illasta. Mut joo. Jos ei täällä nyt rupee satamaan, niin kyllä mä tässä illan aikana niin ajattelin, että mä lähden vielä ton soutuveneen kanssa vähän soutelee tuohon järvelle. Katsotaan
Nyt näyttää, että se olisi pikkusen kirkastumaan päin meinaa toi keli. Tässä ei ole nyt varmaan pari tuntia ei ole ainakaan satanut enää yhtään. Ehkä lähdemme soutelemaan. Katsotaan. Onpas tää ollut hieno päivä. Siirryin vähän tuosta leiripaikasta tän sivuun. Tuli vähän liikaa porukkaa ja meteliini. Läksyin vähän pidemmälle tässä ja istuskelen tässä nyt järven rannalla. On ollut kyllä sillai just sitä, mitä lähdin hakemaan. Rauhoittumista ja ihan vaan olemista. Se ei oikeasti kauhean helppoa ainakaan itselle, että saa jotenkin tavallaan mielen tyhjäksi hetkellisesti. Mutta jos joku, niin luonto antaa siihen kyllä parhaat eväät. Tässä on hieno istua tässä. Pikkusen toi aallot tossa liplattelee ja ne lyö tohon rantaan. Se ihmisten ääni, mikä tuolla oli äsken, niin se on jäi tonne pidemmälle. Katsotaan nyt, millainen toi ihmismassa tosta lähtee pois, että rauhoittuuko tää, ja jos sitten kun rauhoittuu, niin meni sitten vaikka siinä saunaa vielä illan päätteeksi ja sit nukkumaan riippariin. Kyllä mä vahvasti suosittelen, että kannattaa mennä luontoon ja antaa mielen rauhoittua luonnossa. Voihan tietysti olla, että ei kaikilla ole se vaikutus sama. Joillekin luonto voi olla sellainen paikka, että ei millään rauhoitu. Ehkä jopa pelottava paikka. Silloinhan luonto ei välttämättä se oikea paikka rauhoittuu. Mutta jos ei pelota ja muuten tuntuu siltä, että luonto voisi olla oikea paikka, niin menkää ihmeessä luontoon. Edes hetkeksi. Ja antakaa luonnon hoitaa, rauhoittaa mieltä. Ainakin mulla on just nyt tässä tosi hyvä olla. Se alkaa taas päivä kääntyä iltaan. Tästä illasta tuli todella upea. Ei toi varmaan toi järvenpinta näy sinne, mutta se on aivan siis rasvatyyni. Täällä on kyllä upea reissu tähän asti. Rauhoittumista ja mahtavaa Suomen luontoa. Tänään täällä on jonkun verran käynyt porukkaa täällä, missä mäkin tällä hetkellä olen. Mut kaikki on käyttäytynyt tosi hyvin. Ei ole niinku semmoista kauheat hälyä ollut. Ja on saanut se omankin rauhan kuitenkin tässä. Ehkä mä tästä pikkuhiljaa painuu tonne riipparin lämpöön ja
aamulla sitten olisi edessä leirin purkuja pois maastosta. Aamusti voisi tehdä semmoisen pienen vielä kierroksen tässä ja näytän vähän mitä kaikkea täältä alueelta löytyy tällä hetkellä. Ja kuulin tossa, että tänne on tulossa lisääkin kaikennäköisiä fasiliteetteja, että on tulossa tulipaikkaa ja ilmeisesti jopa toinen sauna. Tai en mä tiedä purkaako ne ton vanhan vai onko peräti 2 tässä siinä vaiheessa. Mut on ollut hieno vuorokausi tai pikkusen runsas tässä kohtaa. Ja olen saanut niin sanotusti mitä hain täältä. Että luonnon rauhaa. Ehkä mä menen hetkeksi vielä istuu tuohon rantaan ja nauttimaan tästä illasta ennen kuin mä painun tonne riippariin. Ei mitään. Mä toivotan tässä kohtaa teille hyvää yötä ja aamulla jatketaan. Huomenta. Kello tulee pian 8 ja nousin tossa riipparista ylös. Eikö sitä kaffeet keittämään ja aamupalaa tekoa. Sitten kun mä oon tossa aamupalat saanut syöttyä, niin mä pikkusen vielä pyöräyttelen kuvaa teiltä, millainen paikka tää oikein on. Joutsenekki lauleskelee jo tähän aikaan aamusta. Tosiaan se alkaa pikkuhiljaa tää retki olee päätöksessä. 2 aivan hyvää yötä ja eilinen päivä tai eilinen koko päivä. Sitten se vajaa päivä toissa päivänä. On kyllä ollut just semmonen retki, kun tästä niinku oli odotuskin, että saa vaan olla ja rauhoittuu pikkusen aikaa ja ollaan oikeastaan niinku tekemättä yhtään mitään. Joo, mä koitan purkaa tuon leirin tosta pois mahdollisimman nopeasti, niin se olisi vielä kuiva. Ei tarvi sit märkiä kamoja pakkailla. Mut joo, aamukahvit ja katsellaan lisää, millainen tää päivä tästä lähtee käyntiin. No niin, nyt pikku tämmönen sightseeingi tähän Nevalylyn leirialueeseen. Eli tossa on toi uimaranta, siellä on tosiaan soutuvene. Sitten tässä on tämmönen pieni pöytä, pirttipöytämallinen. Ja tossa on toi puolkota, joka aukeaa tonne järven suuntaan. Tuolla näkyy meikäläisen oma majoite. Sitten tässä on toi puusuuli. Ja tuolta vähän pidempään, niin siellä näkyy toi huussi. Sitten tossa on pukkari. Ja tuolla on toi tynnyrisauna. Tosiaan tossa on toi Nevalyly. Pieni tommonen sumu siellä tällä hetkellä tuossa järven pinnalla, mutta muuten on aika lailla tyven keli.
Se olisi leiri purettu, harjanaru ja puuhalajat tosta vielä pois. Niin eipä tässä sit paljon muuta. Mä puran ton leirin tosta loppuun ja pistä kamat rinkkaan ja sit se alkaa olla varmaan lähdön hetki pikkuhiljaa tässä. Ei mitään. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Mahtavat 2 yötä ja 1 kokonainen päivä. Ja täällä Nevalylyn retkipaikassa. Kiva, jos sä katsoit tän saakka ja pistä ihmeessä peukkua, jos tykkäsit. Kommentoi ja ot ihmeessä kanava seurantaa. Tässä alkaa kesä olla jo hyvin yli puolen väliin, mutta näitä kesäretkiä tässä varmaan vielä muutamia tulee ja sitten ruvetaankin valmistautuu pikkuhiljaa tonne syksyn retkille ja sitä kautta varustus taas pikkusen vaihtuu. Mut hei, nyt mä kävelen tästä tuohon autolle ja lähden ajaa taas takas sivistyksen pariin. Kiva kun olit mukana ja nähdään seuraavassa videossa. Moi!